Katsotaan, kumpi juoma on tänään suositumpi, Cola Lemon vai Summer? Kumpi maku olisi sinulle sopiva? Kyllä mä tietysti nyt näin kesän tullen, niin Summerin otan. Se on pineapple ja vanilla. Ole hyvä. Kiitos. Toi kesäuhruus. Pineapple ja vanilla. Ja mikäs maku sulle? Mulle kelpaa toi oikein hyvin. Elikkä se on Cola ja Lemon. Kiitos. Olkaa hyvä. Cola Lemon ja tämmönen Summer maku, kumpi sopisi? Sama maku. Pineapple ja vanilla, olkaa hyvä. Kiitos. Kiitos. Cola Lemon ja Summer, kumpi sulle kelpaisi? Ehdottomasti Cola Lemon. Vai niin, onko tähän syytä? On, koska cola kuuluu kesään ja lemon on pipistävää. Se on oikea vastaus. Siitä, olkaa hyvä. Kiitos paljon. Kokis. Cola, joo, Cola Lemon. Ole hyvä siitä. Miltäs maistuu? Hyvälle. Kiitos teille. Nyt oli juomien suhteen aika tasapeli. Kommentoi alas, kumman sä olisit valinnut.